No niin. Här är Sebastian Eriksson. 42 år. Suxar i kevätkumpu 3. Hei, mikä on kun ne suksiluista? Hyvin sä hiihdät, hei. Hyvin sä hiihdät, hei. Harjoitus tekee mestari. Tulis videolle. Tähän kuva koko aika. Nyt sinä olet... Tää on kun saatana Juha Mieto saatana. Luistunut Meinillä mennään. Toisin on meidän asunto. Joo, tässä on meidän uusi julkis täältä Koivulasta. Arvetaan vetää 5 päivää. Toivottavasti on tapaturmavakuutukset niinku kondiksessa. Mutta hei, ai niin, mun tänään huolit tyttönuori. Mä oon käynyt ensiapu 1 joskus 12 vuotta sitten. Osaan mä ehkä semi elvittää. Mutta ei mun keuhkot kestä. Anteeksi, mä nyt kuulin. Paul Stanley hiihtää saatana Suomen Porvoon vittu kevätkumpu 3. Kohti saatana parempaa tulevaisuutta. Because boys are back in town vittu. Tossahan se kato se. Ai jumalauta. Hei, väärä suunta kaveri. Hei kaveri, väärä suunta. Tänne päin. Toi sun luukke on niinku ihan vitun. Ei vittu. Hopsansa. Punbatti torille on näky komea. Täs näin heiluu pasti ja pasti heiluu näin. On meillä hauska täti tuo Sebastian vain. Kun Sebastian menee torille on näky komea. Kas näin heiluu Peppu ja Peppu heiluu näin. Kas näin varattu kaadu. Ja Peppu heiluu näin. Ja tukkakin hullu mua tuulessa niin että vittu. Ja suksi luistaa vittu. No. Kuis. Tää on tämmönen etappikysely. Jaksa painaa suksi. Havuja perkele. Hei, follow me. Nyt tulee tämmönen EK-pätkä. Tää on tämmönen EK-pätkä sulle. Rankka. Katsotaan. Kuulitse Ragnar, tää on rankkaa. Saatana rappapillu myös sanoi, että älä starttaa. Täällä on pimeässä. Tää on erikoispätkä 1. Oiva vittu Grand Prixssä. Ja ensimmäisenä täällä aivan ypöyksin Sebastian Eriksson numerolla 23. Hejsan! Hejsan! Ja nyt mörk. Juudette. Ui. Furstordet. Varteli. Vartteja nu. Varttaa vi komi nu. Juu ja kommar. Ja vi vargo. Juu. Vargo. Varttoot holle. Huussan. Men gamla huussan, nu ska vi gå. Du har tappat huussan min. Kom. Reeniä, hororeeniä. Jag har tappat min huussan. Jaksa. Ei ole vittu. Puolet jäljellä. Ei oo puolet jäljellä. Ei jaksa vittu hiihtää. Anna visuksi vittu. Ei jaksa, me oli lappu tähän paskaa. Ei jaksa enää tätä paskaa, siis tää on niin vitun rankkaa. Ei helvetti. Onko siellä aina suksia, suksi helvetti? Joo, suksi vittu. Veli tykkär, että mä oon tästä kerran, että semikokeilussa se ei toiminut. Se on niin mukavaa tää hiihto. Se on niin mukavaa suksi vittu. Kato paljon vakava, mutta se ei voi enää urheilu. Tässä on tämmönen... Mikä takaperin 30 kilometriä heti. Tässä on tämmönen, kato muta, tuo aavikko kohta. Ei vielä mievää, tässä astaa. Tuolla on sulle pajamaja. Ei vielä mievää ylämäkeä. Kuulitsee, tuolla on sulle pajamaja, vois pitää pitää. Mieri puhutaan buuhun. Hördy. Den här är pajamaja och du pitää en pitstoppen yhden pysäkyksen takia. Ja behöver en pitstoppa. Oi perkele, hurstoos. Joku on pöllinyt vittu pajamaja. Vittu julmis perkele. Hoppsan saa heistua. Inga bajskoja. Herrekuun. Inga kakkakoja där. Kakkako. Hyvä. Kakkakoja. Kakkakoja. Ja nu börjar det glida in.
Julmis herren duudeli. Liidellä. Liideriin. Jaksaa. Hyvä. Jaksaa, hyvä. Kelloppa, hyvä. Se voi siellä mennä. Kyllä sä jaksat. Eteenpäin. Vittu suksi kerrallaan. Herra seunaa. Uskomatonta, mutta totta. Selvisimme EK-pätkästä. No niin. Katso, joku on varastanut vajamajan. No niin. Ei mitään huilitaukoja. Ei mitään, aivan loppu. Ei auta kuule itku markkinoilla. No niin, ei oo mehu. Ota lunta suuhun jos on niin. Satasen laina ees. Satasen laina. Minä näytän kuvaa Suomelle. En tiedä. Satasen laina. Katsotaan sitten. Luistelle. Hyvin mennään. Luistaa. Varo, herran jumala. Meille tapahtuu tapaturma. Mene varovasti se alamäki. Älä paljon potki vauhtia. Se käy vielä hepsun sei. Kato, sieltä tulee joku auto. Ambulanssi tulla valmiiksi. No niin. Alatulompi kaikki on tärkeä. No niin. Sukset. Tälle tuli joku mies. Laitetaan se herran jumala. No niin. Miestii pukkaan. Sebastian Eriksson numerolla 23. No niin, hopsan, heissula. No niin, suksi luistaa. Tule sieltä nyt. Joo. Hop. Kom. Hei, horo. Huuda mun vankinu.